Kumarran isää, joka minut loi. Kumarran poikaa, joka pelasti minut. Kumarran henkeä, joka ohjaa minua. Psalmien kirjasta. Autua se, jonka auttaja on Jaakobin Jumala. Onnellinen se, jonka toivo on Herrassa, hänen Jumalassaan, joka on tehnyt taivaan ja maan, meren ja kaiken, mitä niissä on, joka vartioi totuutta ikuisesti. Armollinen Jumala, sinun hyvyytesi ravitsee meitä joka hetki. Avaa silmämme näkemään lähimmäistemme hätä ja korvamme kuulemaan heidän pyytöönsä. Rohkaise meitä sanoin ja teoin välittämään rakkauttasi ja kantamaan vastuuta koko luomakunnastasi. Lähetä pyhä henkesi ja parantava sanasi. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Toisesta Mooseksen kirjasta. Mooses sanoi Herralle, mutta Herra, minä en ole koskaan ollut hyvä puhuja, enkä ole nytkään, vaikka sinä olet puhunut minulle. Minulla on hidas puhe ja kankea kieli. Herra sanoi hänelle, kuka on antanut ihmiselle suun? Kuka tekee ihmisestä mykän tai kuuron, näkevän tai sokean? Enkö juuri minä, Herra? Mene nyt, minä olen sinun kanssasi, kun puhut, ja neuvon sinulle, mitä sinun tulee sanoa. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika, Pyhä Henki.